Käykö toi kamera? Hei, tuolla käy. Laitetaan pileet pystyyn. Hei muuten, älä sit huua siihen kameraan. Siitä tulee ihan paska ääni. Siis on niin. Siis tommonen. Mitä sä oikein törkytät? Siis semmonen iso ääni, semmonen joka... Mä osaa selittää. Karjuminen on sallittu. Okei, mä karjun. Mäkin. Ootko polttanut tupakkaa, hei? No miksi sulla sitten tommonen ääni? Mäkä häipy. Sä käskit karjua. No niin, jos edellisessä sit kuvattiin ukkeleita, niin nyt kuvataan meitä nuoria, kauniita ja opaita. Oota, kohdistan kameran. Anne. Hei, se kuvas melkein sun munaa. Hei, kuules ukko, mä heitän sitä. Mä oon Smith. Niin, mutta ukko silti. Nyt kuvataan meitä nuoria, joilla on hieno perse. Tää on tältä persen jakso. Nyt esitellään kaikkien perse. Tää on Veedin perse. Tää on Melin. Ja siihen tunkeutui Smithin perse. Hyi, ukkojen perset ei saa kuvata. Ja tässä on Crossing. Ja kaikista rumin. Hyi, mä olin sen perseen lähtien. Ei, sorry. Ja tässä on kaikista kuulein perse. Nimittäin hopeanuolen perse. Hyi! Se on ihan pervo. Hyi. Hirveä haju. Olen voitolla. Mä kyllä perhän.